Moikka! Mun nimi on Riikka Taivassalo ja mä haluaisin viedä Olympiakomitean hallitukseen ja suomalaiseen urheilukeskusteluun energistä yhdessä tekemisen meininkiä. Mä oon toiminut vuodesta 2012 lähtien Suomen Cheerleading-liiton hallituksessa, siitä ajasta 8 vuotta järjestön puheenjohtajana. Tuona aikana cheerleadingistä on tullut yksi Suomen menestyksekkäimmistä joukkuelajeista ja samaan aikaan meidän jäsenmäärä on kasvanut yli tuplasti. Me ollaan rakennettu meidän yhteisöä, joka on aika nuori, cheerleading on nuori laji. Me ollaan rakennettu meidän yhteisöä ennakkoluulottomasti, mutta kuitenkin siten, että me ollaan haluttu ottaa oppia myös muilta lajeilta. Ja tätä ajattelua mä haluaisin viedä lisää myös suomalaiseen urheilukeskusteluun. Mä oon toiminut viimeiset 6 vuotta myös kansainvälisen lajiliiton hallituksessa. Cheerleadingillä on globaalisti yli 10 miljoonaa harrastajaa ja kansainvälisellä lajiliitolla 120 jäsenmaata. Mun oma motivaatio urheiluhallinnossa toimimiseen on aina lähtenyt siitä, että mä haluan olla mahdollistamassa sitä, että jokainen voisi löytää sen oman tavan liikkua. Ja sit parhaassa tapauksessa se oma laji voi viedä sut ihan maailman huipulle ja edustamaan Suomea kansainvälisissä arvokilpailuissa. Se voi tuoda sulle elämänmittaisia kokemuksia, elämänmittaisia ystäviä, sellaisia oppeja ja sellaista intohimoa, mitä mä itse en ole ainakaan löytänyt mistään muualta kuin urheilusta. Mulle itselleni tärkeä arvo on osallistaminen ja mä haluaisinkin tehdä tätä kaikkien teidän kanssa yhdessä, joten olkaa rohkeasti yhteydessä, kysykää, niin keskustellaan näistä meille tärkeistä asioista.